Ahti maanantai sessarit kutonen. Te haluatte, että mä katon. Siis te haluatte legit, että mä rupeen katsomaan. Siis miksi? Siis mä, ennen kuin tää tapahtuu, miksi? Miksi tää diss-trackki on tullut? Mä haluan sen tietää. Miksi? Miksi se on tullut? Miksi? Miksi? Onko se tää? Koska Jugi avautui. Jugi sanoi jotain pahaa. Jugi uhkas en mä tiedä usko. Hauku kaikki Suomi. Jugi kännissä hauku kaikki Suomi. Okei, okei. Hauki ahti. Sut mainitaan Jugi, jossa sähti halusi hakkaa sen. Okei. No, kuunnellaan. Ahti on kyllä ollut ikävä. Hyvä räppäri. Kiitti jengi, ollut kiva kulkee käsi kädes. Mukava kun pudottaa voi milloin vaan mun räppi säkee. Toina muka fanit enkä ikinä tuu unohtaa. Sen takia pidän huolen siitä, että aina väli pudotaan. Mut tällä kysy tuleks vanha ahti backiin. Se jäbä joka äänitteli autot olis läpi. Ei ollu mikä oikee eikä maanalaisia jätkii. Vaan se poika joka teki maanantaisin räppii. Anna lämpö näille koko vitu kauha. Tyyli tulee aina pysyy kuumana kuin sauna. Ideoita päässä joita välillä vapautan. En voi sille mitään että välillä myös laulaa. Olla pitkä matka edessä ja kaverit takan. Kynä sauhuu ja paperit palaa. Kuulemata ulkonäkö tekee mus kadehdittava. Ja kun taiteilen sanal on siinä saletti paras. Tehny jo ne sensareit. Ollu ilo nähdä miten jengi syttyy. Vaikki olla Suomen mestareit. Vuosien varre tullu kehityttyy. Jengi näyttää nyrkeä ja keskareit. Meni kuppiloit kohti festareit. Yeah. Ihan sama mitä teen. Fakta on se, et edelleen ne tsekkaa meit. Yeah. Äijä menee Twitchiin, puhu musta chittiin. Sä oot alkoholisti, kaipaat rakkautta vissiin. Kuka tarvii halleja ja poskelle tissiin? Kumpi meistä itkii, kun otti jouluna hittiin? Puhut paljon, mut mua sä et oo hakkaamas. Muutit maltalle karkuun veroin maksamat. Nuoret hävii sun takia kasinoille rahat. Horkapäinen vanha vitun tyhmä kehon rakentaja. Oot ite kiusaaja, mut kiusaajille bännit puto. Sun koko persona on lapsellista känniuho. Tuu tolleen ain se jävä, joka väliin puto. Ja harmi ettei susta ikin tullu Andy Pyro. Jos haluut testaa mua, niin sä voit tulla koittaa. Jos puhuu smokeista, mä en meinaa tupakoita. Silmi ja kilyt niinku siideri pissis. Jukka poika, äiti sanoo aina jouluna käyttäydy pöydäs. Ja vaikka tulis menestystä näyttäydy nöyrän. Kirjoitin tän tunnis niinku iltaaseen koulutyö. Tää sun viimeinen jouluyö. Mulla ei ees mennyt tunteisiin sun läpät. Älä puhu mulle tolle, jos et tunne ees mua jäbä. Nyt opetus on siinä, että sun puhees on vastuu. Ja tää on sulle kai sit oppi rahojen maksuun. Tehny jo ne sensareit. Ollu ilo nähdä miten jengi syttyy. Vaikki olla Suomen mestareit. Vuosien varre tullu kehityttyy. Jengi näyttää nyrkeä ja keskareit. Meidän kuppiloit kohti festareit. Yeah. Ei oo sama mitä teen. Niin fakta on se, et edelleen ne tsekkaa meit. Yeah. Vittu mikä bängeri. Mä en saa, noi, voi, oi, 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 oi. Vahva. Nyt oli kovat vittu lainit. Ei siis toi. Ei kukaan mulle sanonut vittu, että se heittää, että se mainittee meikät siin. Toi oli monotettu. Monotettu. Et, siis te, no te tiedätte, että mä oon kyllä kehonnut Ahtiin. Ahti, Ahtihan on oikeasti niinku kova, mutta toi. Ui, mä sanon. Ah, vittu, mikki droppas. Toi oli kova.
Toi oli oikeesti. Mä dikkasin tosta biitistä ja vitosti. Viton ok. Ok. Siis semmonen, tai ei ollut semmonen niinku, mitä mä sanoisin, aina yleensä diss-trackeissa on niinku hyvä semmonen vähän niinku old school biittiä, mutta onko miltäkin tullut uutta settiä ja muut? Okay. Tämähän on varmasti, tämä on hyvin selitettävissä. Mä uskon, että Damage-kontrollit on tehty varmasti erittäin hyvin. Mitä? Jukibelasta on tullut räppäri? Vai?